Tehtaalta pääs hommat loppumaan. Tai ei ne loppunut. Ne vaan ulkoistettiin jonnekin Kiinaan. Ensin äiti ja sitten isä perässä. Oon ajatellut semmoista kesälomareissua 2 viikon päähän autolla. Kato, elämä on fantastista. Sitä pitää nauttia. Ja sä et vastannut mun kysymykseen. Satanan ämmä. Kontola, eräkylällä sukutila, 200 hehtaaria. Mä haluaisin vaan rakkautta, että joku välittäis, silittäis mun hiuksia, eikä lähtis pois, vaikka maailma kaatuisi. On täältä hienot maisemat. Älä jätä mua. En mä jätä. Ihanaa, kun tulee oikea mies taloon. Elävänä tai kuolleena hetki totuuden on tullut. Kun katson maailmaa sellaisena kuin se on. Meekö säkin juoppu sinne Pirkon baarille? Ja jään eloon. Löydän kotiin ja jään eloon. Huona perkele! Kaipaan uskoa, kaipaan toivoa, rauhaa. Arkipäivän teatteria, sitä me eletään. Vähän draamaa, vähän komiikkaa. Onnellinen loppu, jos mahdollista. Tärkein